Hei, et sä tolleen vaan, sun pitää kattaa oviin ja kamaa, et sä tolleen kotokaa hyppää ikkunasta ihan lävitä. Kato se kappi. Niin joo. Oikein tää liivit. Vittu ikkunalasi esimerkiksi, mä vaan hyppää ikkunasta. Mitä heil? Mitä vittu? Paks, ai saatana. Jumalauta, kun sä tuu. Ei oo epärealistinen tää maailma. Bubkiskin voi tehdä näin. Miks se oikeesti? Kaverit, hei. Jää. Yeah. Niin miksi ei oikeassakin elämässä ole tähän noin? Pittikö auttaa? Onks joku hätä? Pittikö auttaa? Aa, sä oot sen sisällä? Joo! Mitä? Älä kysy! Mitä? Kun on joku auto, niin kattoo, et pääsee. Joo, mä pysyn kaukana noista tästä lähin. Mitä vittua? Mä ajattelin, että vittu, jos mä kuulen tuohon näillä tavaroilla, niin lievästi vituttaa siinä vaiheessa. Täällä meni. Yritteisesti nyt aletaan yllättää pihollisia tollasella. Täällä on tumma kakkosen kypärä täällä hallissa.